Mikrofoni Noin. täällä noin. Kiitoksia, hyvät ystävät. Ahmed Ladarsi, Kokoomus Uusimaa. Olen muuten Tunisiasta 33 vuotta sitten. Herää kysymys maahanmuutosta. Mä sanon suoraan ihan alusta lähtien, kun olen astunut Suomen kamaralle, maan kamaralle. Mä en tuntenut ollenkaan, että mä olen maahanmuuttajana. Minulle ympärillä nyt niin muodostunut niin suuri joukko hienoja ystäviä, naapureita ja niin poispäin. Ja mun mielestä näin pitäisi olla. Eli ei pitäisi enää sitten ihan okei, mä olen maahanmuuttaja, siitä ei voi sille mitään. Se on fakta. Mutta kun lähdetään sitten ihan, puhutaan nyt maahanmuutosta, puhutaan nyt sitten yrittäjyydestä ja niin poispäin ja sitten Suomen taloudesta, silloin puhutaan koko kansasta. Eli maahanmuuttaja on osa kansasta. Nyt sitten ihan kun lähdetään tähän kysymykseen, halusin sanoa, että kysymys on ihan oikein asetettu siten, mutta kun ajatellaan esimerkiksi yksi avoinna työpaikka avoinna, siinä voi saattaa olla 100 tai useita satoja hakijoita, ja yksi vaan saa sen. Se ei ole kenenkään etukäteen sitten kenenkään paikka, että joku vie sen. Eli työnantaja itse päättää, kenellä se antaa. Mutta kuten sanoisin, eli se oli oikein asetettu viekys, että maahanmuuttajien työpaikat eivät todellakaan, eli päinvastoin niin luovat työpaikoja. Kiitoksia. Kiitos. Mille se täysyydelle